Ensimmäisen kierroksen tuloksia odotellessa pyydämme lavalle miehen, joka on edustanut Suomea Eurovision laulukilpailuissa peräti 2 kertaa. Ensimmäisen kerran jo vuonna 1967 Viinissä ja toisen kerran 9 vuotta myöhemmin Haagissa, Hollannissa. Tuo jälkimmäinen osallistumiskerta legendaarisine pump pump koreografioineen on painunut lähtemättömästi Suomen kansan kollektiiviseen muistiin. Suomalaisjoukkueen esityshän noteerattiin ainoana suomalaisviisuna myös viime syksynä Euroviisujen 50-vuotisjuhlissa Kööpenhaminassa. Hyvät naiset ja herrat, toivotetaan lämpimästi tervetulleeksi vuoden 1976 Suomen Euroviisu-edustusjoukkueen alkuperäisestä kokoonpanosta Fredi ja Irma Tapio. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa, hyvää iltaa. Meillä on aivan mahtava yleisö, vai mitä mieltä te olette? Aivan loistava. Joo, hei, hei! Fredi Pump Pumpista on kulunut noin 30 vuotta. Mitä sä luulet, muistellaanko näitä tämän iltaisia kilpailukappaleita 30 vuoden kuluttua samanlaisella lämmöllä kuin Pump Pumpia? Kyllä, varmaan muistellaan. Kyllähän täälläkin paljon sellaisia kappaleita kuin tämän Pump Pump Pumpia. Irma, pitääkö paikkansa se, että Niina ja Hanna-Riikka on tavannut toisensa Pump Pumpin harjoituksissa? Kyllä. Niina oli 4-vuotias ja todella innokas, että läheäiti sinne treeneihin, kun siellä on se kiva Hanna-Riikka, jolla on uusia leluja. Meidän kaikki illan 12 kilpailijaa jännittävät parhaillaan sitä, että ketkä 6 pääsevät toiselle kierrokselle. Kuinka jännittävä paikka se oikeasti on kilpailijalle? No onhan se. Se on totta kai. Se on voitto. On aina voitto, mutta täytyy aina muistaa, että kännykät äänestävät ja voitto on sinänsä jo, että on täällä loppukilpailussa. Muu on bonusta. Minkä verran te vanhempina jännitätte Niina ja Hanna-Riikan menestystä tänään? Totta kai vanhemmat elää lastensa mukana aina, vai mitä? Loistavaa. Kiitoksia Irma ja Fredi. Antero Mertaranta paljastaa kohta vastauksen tällä hetkellä kuumimpaan kysymykseen täällä Turun Karibiassa. Eli minkä väriset kalsarit, mitkä 6 esitystä menevät jatkoon toiselle äänestyskierrokselle? Anna palaa, Antero.